Sähkösammakon salaisuus. Olipa kerran pieni kylä nimeltä Sointula, jossa metsät humisivat ja järvet kimaltelivat auringossa kuin timantit. Kylässä asui 9-vuotias tyttö nimeltä Eevi, joka rakasti kahta asiaa enemmän kuin mitään muuta, kännykkäpelejä ja sammakkoja. Eräänä päivänä Eevi huomasi jotain outoa lähimetsässä. Sammakot eivät enää kurnuttaneet. Sen sijaan hän kuuli outoa, sähköistä surinaa. Uteliaana Eevi seurasi ääntä ja löysi metsän siimeksestä pienen välkkyvän laitteen. Laite muistutti kännykkää, mutta sen ruudussa oli sammakon kuva ja se vilkkui sinivihreää valoa. Kun Eevi kosketti laitetta, sen sisältä hypähti ulos sähkösammakko, kirkkaan vihreä, robottinen sammakko, joka puhui. Olen elektro, luonnon ja teknologian välimuoto. Metsän sammakot ovat kadonneet, koska lapset eivät enää kuuntele luontoa, vaan vain ruutuja. Eevi hämmästyi. Mutta mä rakastan sammakoita. Mitä mä voin tehdä? Elektro sanoi. Voit yhdistää molemmat maailmat. Opettele käyttämään teknologiaa niin, että se auttaa luontoa, ei vie sitä pois. Niin alkoi Eevi ja Elektron suuri seikkailu. He rakensivat sovelluksen nimeltä Kurnukartta, joka opetti lapsille sammakoiden elintavoista ja auttoi paikallistamaan kosteikkoja, missä ne voisivat elää turvassa. Sovellus palkitsi oikeista luonnonhavainnoista ja rohkaisi lapsia menemään ulos. Viikon kuluessa Sointulan lapset alkoivat leikkiä metsissä ja etsivät sammakoita kuin aarteen metsästäjät. Pian kurnutus palasi ja niin myös ilo metsään. Lopulta Eevi ymmärsi, että teknologia ei ole hyvä eikä paha, kaikki riippuu siitä, miten sitä käyttää.